Oh yeah, täällä ollaan taas Cities Skylines 2 parissa, tervetuloa vaan. Viime jaksossa me tarvittiin tehdä, kuulkaa, tänne meidän hieno tommonen satamajuttu. Mut tässä off-camin vähän säädistä satamaa, kun se oli vähän huonosti tehty siihen, niin nyt se vähän toimii paremmin. Ja sen mä vetäisin sinne nopeasti tommosen metrolinjan, se on ihan siisti. Siisti tommonen noin ja... Niin ja sit mä tein tän ihan nopeeteen tämmösen öljyjutun. Tämmösen löpömeesta. Eli täältä saadaan niinku raakaöljyä meidän kaupunkiin. Semmosen mä tein siihen, niin... Mitä muut ihmeellistä ei vissiin tapahtunut. I promise. Joo. No siis talvi tuuli tässä välissä, mutta siis ihan jees. Mä halusin oikeesti ton, halusin pois ton säävaihtelun, kun toi vähän pyllys mun mielestä. Mä en niinku jaksas säätää ton talven kanssa. No en kyllä edes kattonut, että onko tuolla edes asetukset saisi sen pois päältä. Ei kyllä varmaan oo, en tiedä. Jep jep. Joo. Mulla on joku idea, mitä tänään voitais tehdä, mutta en enää muista sitä, kun on tämmönen... On erittäin nopea muisti. Nopea muisti. Ihan jees. Vähän liian nopeena väliin. Joo, käydäs vähän muuten ihaleen. Näytämme vähän, mitä täällä tapahtuu. Tää niinku metrossa tulee aina ihan saatanasti porukkaa väliä. Tää on niinku ihan tukossa. Tässä menee miljardeja ihmisiä. Mä voin pistää ehkä tsäkäillä jonkun kuva jostain. Tohon thumbnailiin tai johonkin. Joo, en tiedä. Se on ihan näppärä toi. Niin, kyllä mä sen verran vielä tein, että mä noin metrot vetäisin aika lailla kokonaan uusiksi. Nyt ne menee vähän fiksummin. Vähän joka puolella menee niitä, niin jo tuolla. No, sitten tein tännekin vähän metroa. Siellä tein vähän metroi kanssa, niin... Sieltä kuule, hienot kaaret on. Ei jumalauta. Meni pää ihan helvetin. Pata meni jumiin, kun noit tein. Koska tää peli on ihan perseestä näin väliin. Koska mä demonstroin, jos mä nyt osaan demonstroida tätä. Otan tätä Mistä täällä on metro tossa noin? Otetaan vaikka tossa tommonen. Mennään tänne maan alle vaikka. Tommonen tähän tohon noin. Ja sittenhän tohon noin tommonen. Ja sit jos mä haluun täältä niinku... Jos mä oisin toisella tasolla täällä, niin mä en välttämättä saa tosta kiinni. Vaan se saatana tekee sen tonne helvetin alle. Vähän niinku näin. Onhan se ihan helvetin hyvä tuohon alla, kun mä haluaisin tohon noin sen, niin... Ja aina niinku ihan sama missä otan, niin ihan pää helvettiin menee aina nää jutut väliin. Mut pahataan ihan jumista näitten kanssa. Muutenkin toi snappäyssysteemi on tässä kakkos ihan päin helvettiin. Niinku ykkösessä oli miljoona kertaa parempi. Se huomaa noissa, kun tekee noita teitä ja tommosia noin, niin... Niissäkin se huomaa, että aina väliin meneekö ihan päin helvettiin noin jutut. Joo. Ja sitten tässä tulee ihan hirveästi onnettomuuksia. Vaikka mulla on kaksi tommosta tienhuoltopalveluautoa mestaa, niin ihan läpäältä tulee koko ajan onnettomuuksia. Mä oon pistänyt noihin thumbnailiinkin vähän niitä hienoja onnettomuuskuvia aina väliin. Käydäs katsoa, onko täällä joku siisti juttu vai... No, täällä on helikopteri. Noniin. Sehän on hienoa. Sehän on hienoa se. Tuolla joku onnettomuus. Olisiko täällä tämä? No täällä on joku tämmönen kevyt pieni, tommonen näppärän näköinen hieno juttu tossa tolleen. Kivasti menty tonne noin pakettia tähän mutkaa tossa kivasti siellä tötsän sisällä. Ei oo varmaan siellä kuskit ihan mutkalla. Mut joo, tämmösiä pieni juttu. Mitähän toi tossa tekee? Katsotaan vähän kameralla tossa noin. Mennään tuohon vähän lähemmäs, mitä täällä niinku ihmetellään. Joo, niin minä saatana kävelen tässä, etkö siihen näe perkele. Tässä vaan suojatielle on jättänyt autos. Minä en osaa tästä mennä ympäri kuule nyt saatana, vaikka on täällä joku kolari tapahtunut. Minä en saatana tässä pääse perkeleen ukkeli. Minä jään tähän näin perskele ihmettelemään, kun ei olla toimittanut sivusuunnassa. Tämä on joku pyöräilijä toi saatana. Täällä on toinen. No, annetaan pyöräilijät selkeästi, kun on pyöräilynyt himaa ja tälleen, niin pitää nyt kävelee. Sitten jos joku tullut vähän eteen, niin ei jumaa, minä nyt jään tähän näin, saatana. Jep, semmonen sieltä.
No niin, hieno meininki kyllä tähän heti alkuun. Nähdään näin, kun mennään näin. Joo, hei, se mulla oli ideana. Voitaisi tehdä tuota, kuulkaa, tuommoista ore tuommoista metallijuttua, kun nää jotkut täällä halus metallia. Metallia hiiltä. Niin ne haluaa tuottaa terästä. Kun tää me saadaan kiveä, niin me pitäisi niinku hiiltä hakea jostain. Eiks tää ole kivituotantoa? Joo. Jos niinku metalli. Kantais vähän nyt meissä resursseja, mistä me löysin ne? Luonnonvarat tuota noin. Onks me missään fiksus sit täällä näin? No oishan tuo kivasti hirveet määrät tuo karta ulkopuolella. Nelivarmaan kanssa tossa vähän spekuloitiin, että tuleeko joku DLC, missä saa isomman kaupungin. Tää. Tuollahan on ihan hitosti kamaa, mitä voisi hyödyntää. Ja tosiaan tohon saakka vaan saa unlockattua kamat. Niin kyllähän tossa olisi lääntä. Ihan näppärät määrät. Jep. Okei, joo, tosiaan se, missäs meillä on? Tuolla olisi vähän ore, mutta siinä on vähän, no mestat liian lähellä. Tuolla on aika hyvä pläntti. Siellä olisi ihan hyvä, tossakin olisi aika näppärän näköinen pläntti tossa noin. Mutta tosin tässäkin on ihan kiva. Pitäisikö mekin ottaa se, kun siinä on toi lähellä toi noin tossa? Sitten me saadaan sieltä periaatteessa suoratietona meidän kargosatamaan. Ja tota, sitten tässä olisi tää yksi iso tie tässä, niin saadaan siitä kans tietonne noin. Joo, voitais mekin tehdä silleen. Tehdään tohon kuulkaa vähän malmijuttui. Elikkä niinku jotain. Noin. Otetaan täältä kuulkaa tommonen ja sit täältä näin. Elikkä hiili on siinä. Malmin louhinta. Voiko pistä samaan plänttiin hiile ja malme? Onko se mitään järkeä? Koska tosta varmaan saa molempia tosta kohdasta, joo. Kehtaaks pistää molemmat samaa? Jos mä pistän toisen tänne, jaetaan tosi niinku kahtiin. Toho, ja sitten tää toinen vaikka tänne jonnekin. Missähän toi tie menee tässä jutus? Saisi kyllä vähän silleen selkeämmin näyttää ton tien. Missähän tohon olisi? Tässä on tossa kulmassa tossa noin. Missäs tässä oli tie? Mä poistan ton helvettiin. No en mä varmaan poista. No tosta noin läpäl vaan tonne. Joo, tosta hiilen louhinta. Okei, se menee niinku näin päin vissiin. Missä mulla on tie? Osaatko näyttää mulle tien? Show me the way. Rykästään tohon. Siinä meillä on meistä. Noni. Näpärrytetään tonne. No, tuli taas omituinen sana sieltä. Jysäytellään tohon tommonen. Ollaanko me jossain ihan mestoon? Miten tää meni näin jännästi toi tie tohon noin? No en tiedä. Mennäänkö suoraan tonne? Vai mennäänkö tänne? Ihanasti lähtee tuolta kivasti toi hiton talvi pois, mä tykkään. Sitten mä huomasin, että autoilijat ei tykkää terävistä kulmista. Pistää tuonne pyöreä kulma, niin pääsee vähän näppärämmin menemään sieltä. Mennäänkö täältä? Vai mennäänkö tuolta? Missä mä menen? Mennään täältä tonne liikenneympyrää. Tuommoinen. Mä aloitin tossa tota toisen pelin kanssa. No, tää tuli pienempää tietoa tosta. No, ei saa, että niin, aloitin toisen pelin. Koska halusin pelaa ja en vittynyt tätä pelaa eteenpäin liika paljon, niin voi jossain välissä näyttää sen, se on ihan siisti. Toi ei ole kyllä siisti, toi mutka tossa yhtään. Siinä mä oon tehnyt vähän fiksummin nuo kaikki systeemit. Vähän mielenkiinnolla odotan, että
minkälaiset ruuhkat sinne tulee. Jos tulee ollenkaan. No kyllä siellä nyt ruuhkia on, mutta... Mimmosia? Sitä en tiedä. Noin, aha. Eikö se muka yhdistänyt siihen sitä? No ei vissiin. Siirtääs tota, aha. Ei, mitä? Eikö tätä pysty siirtää? No ihme, sit hilloa, mä saan pois tätä kokonaan. Halo? Tohon pystyy pistämään. Pistää se siihen. Kai se nyt on hiiltä saa. Okei, mites tää sitten? Uskoltaaks tää pistää tien tohon? Kyllähän se uskos. Tehdään tohon itse asiassa liikenneympyrä. Semmonen vähän isompi. Poistetaan tosta noin itse asiassa noin ja sit vedetään tosta suora bää, tommonen. Taas toi noin. Sit vedetään tohon vaikka tommonen 5-6. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor conditions. Katsotaan tuleeko mitään. Ei nyt mene suoraan tähän. Hei haloo, miksi sä et mene siihen 5-6? What's up, honey? Me and my sister love you. Noin. Oh, that's nice. Ehkä nyt. No ei, no mennään 5-9 sitten. Tommoset, no ei se nyt niin tarkkaan, mä eikö saatan säätää. Annetaan nyt oli tää toinen. 60. Sitä 5, eikö ei se nyt niin tarkkaan. Siitä tuli vähän tommonen omituisen muotoinen, mutta mennään tuolla. Sitten yhdistetään toi tietos toho. I told her that ain't funk. That's classic. Oh, yes, indeed. That must be most exacerbating. Noin. Sittenhän tosta yksi suuntainen tosta ympyrästä. Funk by contrast is an entirely modern conceit. Sitten otetaan siitäkin liikenneympyrä. Eikö noin liikennemerkit ja suojat pois. Noin. Nyt vähän siistejä. Tästä toi Natural Resources päälle. Oh, noin, se on pysyä siinä. Noin. Tonne. Ei voisiko nää saatana mainokset loppuun? Mä pistin ne pois äsken kokonaan. Täällä on, katsokaa. Ads. Vai onks nää vaan tätä välijuttuja? Minä tiedän. I do not know. Miksi sä et voi pysyä siinä, niin mä en halunnut sua pois. Mistäs tonne saakka, vaikka siellä nyt ei ole mitään kamaa, mutta mistä nyt tuolla muuten on? Romuu vähän. Hui hitto, siihen tuli vekoti. Nice. Noin. Sitten otamme tämän täältä. Onko se nyt puolet vaan, vähän voi taata vähän lisää. Ton verran. Eiks tää nyt koko vaan? Meepä sinne. Tuohon noin ja tonne. Sinne jää pikkunen pala tonne vähän ikävästi. Toi. Tuo tuolta. Noin, ja sit toi. Noni. Dudi. Nyt sieltä tulkaa, tulloo kuulkaa. Kaiken näkös, mitä sieltä ikinä tulikaan. Hiiltä ja malmia. Pitäisikö tähänkin tuoda tommonen vekoti? Mä en tiedä. Metallimimalmi.
Tää tulee hiiltä. Kyllä. No kai se tommonen vaan. Mikä tää meni kuin eläin? Karhu se siellä on. Ei saatana. Mun koti lähti kävelemään. Ei saa, että... Noin, siinä on semmonen. Semmonen siinä. Tännekin voisi tää liikenneympyrän tohon noin, tommosen ison. Ja vetäisi sieltä pitkän tien tänne liikenneympyrään, niin jos joku haluaa viedä täältä kamaa tonne, no niin pääsee sieltä nopeammin. Ei tuu tänne turhaa liikennettä. Vähän siitä tuli tommonen soikea. No tästä nopea toi liikenneympyrä. Poistaa noi tosta. Pidetään siihen tommonen. Halo? Tommonen. Noin. 56. Katsotaan saadaanko me nyt sit suora hieno. 56. Noni, siitä tuli ihan hyvä. Tehdään siitä valmiiksi yksisuuntainen. Noin. Sitten yhdistetään noi tiet siihen. Mitähän tiet toi oli? Tää on kuuskaistasta. Olisiko ollut? Ja... Tässä nyt tulee vähän tommonen... Vedetään joku pieni mutka. Noin. Sitten taas liikennevalot ja kaikki helkuttiin. Eikö hetkinen? Liikennevalot pois. Noin pois. Siihen taas jäädä yksi vielä. Joo. Onks siellä valot? Ei oo. Okei. Sit katsotaan saadaanko tonne tie. Jos ajatellaan siihen joku... Varmaan neljäkaistainen riittää, mä veikkaan. Oho. Mulla jotain... Ei ollut tuo mutka työkalussa päällä. Nopataan joku tommonen näppärän näköinen tie tohon. Tähän. Tohon saakka. Mites läheltä tän menee? Jos mä menen tohon suoraan vaan. Se aika lähe menee, mutta siihen varmaan jonkun mutkan saa tehtyä. Saahan siihen tehtyä, kun tekee vaan. Tosta kattakaa vaan. Tommonen. Noni, erittäin siisti. Sitten taas vähän liikennevaloja pois. Sitten noi suojatiet pois. Noin. Sitten täältä sama juttu. Koska siinä ei semmosia tarvita ja valot pois. Noin. Päästään suoraan tonne nois halutaan. Paljon semmonen kamaa muuten tää. No siis ihan helvetisti kaiken näköistä. Se on ruokaa, kemikaaleja, elektroniikkaa, puuta, roskiahan näkään 444 tonnia. Ihan hyvä. Katsotaan paljon me tuotetaan tuommoista, missä mä näen tuotanto. Okei. Elikkä raakaöljy. 274 tonnia kuukaudessa tuotanto. Malmi. 104 tonnia kuukaudessa. Voisi olla parempikin. No hiiltä tulee ihan kyllä huolella. Ja kiveäkin tulee aika huolella. Mitäs me niinku tarvitaan? Me tarvittais viljaa, karjaa, vihanneksia ja puuvilla. Mulla on se yksi puuvilla pikku pläntti on siellä, mutta... Mutta... Se ei kyllä riitä.
polttoainejuttu, mikä tarvittaisiin ihan törkeästi. Alijäämä on tommonen 2000 tonnia kuukaudessa. On tää kaikkea muutakin, lääkkeitä, elektroniikkaa ja tollasia. Tähän helvettiin. Heineksiä. Noni. Joo, noin varmaan, kun tarvitaan viljaa tohon varmaan. Joo, viljaa ja juu. Voi tehdä joku himmeä viljamesta kanssa johonkin. Eiks tässä sun vieressä tyyli jotain? No onhan tossa tommonen aika hirveä pläntti. Se nyt menee toi tie vähän ikävästi tossa noin. Aika huonosti nyt viljamesta. Tuolla yksi tuolla noin, mutta... Mutta... No kai meille tää riittää. Pysäytellään. Tuohon vois. Johonkin. Pistään suoraan tuohon tiehen vaan tähän näin. Siitä niin. Sitten napataan toi tonne alas. Ei vaan napata näköjään. Sinne. Tonne. Taas toi. Toi taas esiin. Ei kyllä ihan päästä tänne ylös saakka. Mutta ei pitää laittaa. Tää nyt eka tämmönen. Jatketaan tästä sitten eteenpäin. Katsotaan kuinka paljon tää rupeaa tekemään ruuhkaa tohon kohtaan. Varmaan törkeät määrä, mutta mennään noin. Tuolla on toi yksi piste tossa. Toi tonne. Noin. Semmonen. Okei. Okay. Se tuli ihan siistin näköinen. Okei, okay, eli se tuo viljaa. Sitten tarvitaan sitä karjaa. Mistäs me saadaan karjahoito? Oliks niin, että karja ei... Mikä oli, ettei tarvinnut tota... Förtäälläni? Eikö se just karja ollut? Mitä mulla täällä oli? Täällä on tää karjateollisuus. Ja viljat, pikku pläntti. Ja eikö mulla tässä ollut sitä... Joo, tässä on aika hyvä pläntti tota noin, niin melkein... Se pitäis kyllä siitä... Hyödyntää vähän paremmin. Okei, sit on karjajutun heittäis helvettiin tosta jonnekin sivumpaa. Ja sit ottais tosta vähän enemmän tota viljajuttua. Mut joo, ehkä... Ehkä me tehdäänkin tänne kans joku karjapaikka. Mulla on karvas huus. Tehänpä kuulkaa. Olisiko täällä joku kiva paikka tossa? Tossa on aika kivan näköinen karjamesta. Ne tykkää eleillä täällä näin. Tehdään tämmönen jäätävän kokonen. Sinne vähän lehmää, aasia, kaiken näköistä. Noni, hyvin tuli kaikkea mahtavaa. Sitten tähän vähän säädetään lisää noita rajoja, kun mä haluan tehdä hienot niistä. Noin. Sit kuulkaa tähän semmonen, että kasvatetaan puita lisää tähän ympärille. Eläimillä on kiva olla siellä, niin ei ahista elämää. Tehdään niille kiva elämä tonne noin. Vapaan kanan munia ja kaikkea saatana tulee täällä. Okei, missä se on puujuttu? Tuolla. Eiku täällä, täällä taas on jo. Kasvatetaan niille vaikka... Tehdään niille kuusi metsä tohon noin ympärille, kattokaa. Tohon. Vaan täällä on kyllä hitosti puita, mutta muutenkin. Tehdään vähän puita siihen. Pistää se toi vahvuus täysille, niin tulee ihan tööttinä noita puita tohon noin. Tänne puolelle pitää kyllä tehdä ihan hirveet puut tohon noin. Koska tää on tämmönen jännä, pelottava tie tossa vieressä, niin vähän stressaa eläimiä tommonen melu tossa noin. Ja sit ku lehmiä stressaa, niin ei tuu hyvän makuus maitoa niiltä. Se on ihan todettu juttu, kuulkaa.
Noin. Ne siitä pikkuhiljaa kasvaa ja siitä on kiva. Kiva mesta eläimin siellä olla. Nice. Kattokaa, nyt ihan hirveä sykkeä tulee juttuun tonne noin. Miten pitkä jakso tää on? No 25 minuuttia vasta, hirveesti ollaan tehty. On viljamestaa, on karjamestaa. On kaiken näköis mestaa, mikä tää? Onnellisuus, onpa se ihmeellisen näköinen. On kuvake tossa. Okei, okay. Kuinka paljon mennyt tuonne karjatilallisuut? Karjatilallisuut, just semmoista. Tuotanto. No ei siis paljon mitään. Tarvitsisi 150 tonnia. Meillä on, no siis nouseeks koko ajan, 64 tonnia. Katsotaan vähän aikaa, tota, mitä se tekee. 65 tonnia, kyllä vähän nousi. Pitäisikö tehdä toinen toiselle puolelle? Tehdään toinen toiselle puolelle. Ihan päin helvettiin menee liikenne. Tossa on ihan kohta. Tohon noin. Attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood. Mistä sä oot pausa päällä? Saadaan tehtyä tää juttu tästä valmiiksi. Ennen kuin se tulee juttui. Jep. Thanks, Jim. We'll be back after this. Miksi mä pistin ton? En mä tiedä, en mä tarvi sitä. Tommone. Oho, siinä oli yksi tommonen. Piste tosta noin. Taas toi snappi helvettiin. Kuinkahan mutkalle tää menee tää liikenne täällä? Noin. Tossa on vähän sanomista tossa kohtaa. Täälläkin on vähän kyllä. Mistäs toi on vähän liikaa tuon? Tuolla on joku omituinen. Oo, se on vähän jees. Noni, nyt lähti, kuulkaa. Katsotaas nyt tota meidän tuotantoa tuot jostain. Ei ihan heti päivity, mutta kyllä siitä. No niin, nyt on ihan kova tommonen pieni näppärä. Mitä siinä tapahtui äsken? $110,000 kuukaudessa. Tuotanto. Alijäämä on vielä 100 tonnia. Vähän törkeä määrä. Kuinka paljon noita pitää tehdä oikein? Antaa niitä vähän aikaa pöristä siinä. Ehkä ne siitä pikkuhiljaa, kun ne saa tasoa lisää. Mitenhän niille saisi enemmän sitä tasoa? No en tiedä, varmaan jotenkin. Se on kyllä näppärä tossa. Täällä on viljameininki. No. Siihen melkein viereen voisi tehdä toisen, kun siinähän oli sitä oli tota Furtherlandia jo tossa tommonen pläntti. Sitten toikin pitäisi hyödytä tuosta. Ja tännekin saisi tehtyä juttui. Hei, katsotaan, että meillä on niinku rahatuonto. No siis 4,5 miljoonaa tulee kuukaudessa saldoa. Sitten 86 tonnia tunnissa. Ihan ok. Ihan ok, kyllä. Mitäs tää muualla tapahtuu? Onks tää jotain hirveet asiat tapahtunut? Ei oo. Hei, kattokaa. Ei ainut. Tuolla on joku liikennejuttu. Hei, kattokaa tää. Mä oon ihan saatana varma. Mä tiedän, mistä tää johtuu. Täällä on jossain joku hirveä ihmismäärä. Täällä näin. Ja näin niinku pääse mihinkään. Kaikki ihmettelee tässä, mitähän me nyt tehtäis elämällä. En tiedä, mitä tehdään. Sitten kun mä poistan ton yhden talon tuota, niin kaikki lähtee taas liikenteeseen. Tässä näin. Onks täälläkin jotain ihmisiä? No onhan täällä miljoona. Niinku ihan standstill. Kukaan ei liiku mihinkään.
Mut sit kun kattokaa tää, mä poistan tän talon tosta noin. Magic happens. Onks täällä kans? Ei. Ehkä. Joo ei, nyt niinku siis... Joo, ihan ok peli 5/5, mut hei, haloo, osaatteko te koodaa? Osaatteko te koodaa? Niinku kaikki ihan niinku... Stop, seis. Mikään ei liikkunut. Koska tää tulee jotain autoja, sit nää niinku jumittaa. Nyt ei liikku taaskaan mikään, koska tää niinku on autot jumis. Mun pitää varmaan poistaa tää koko saatana talo tästä silleen, ettei tuu talo. Mitä mun pitää? Tosta tommonen. Taas tosta toi. Lähteeks liikkeelle? Joo. Onks tää nyt toi tossa noin seuraava? Joo, okei, tätä on helvettiin tosta noin. Joo, nyt liikkuu. Mut mikäs täällä on sit homman nimi, kun nää ei liiku. Mikä tässä on niinku juttu? Osaaks joku kertoo? Mitä tapahtuu? Nyt on liikennettä. Erittäin hienoa. Pitäis mun ottaa tosta juttu pois, ettei siihen rakenneta mitään. Koska muuten noin ei saa liikkua. Tossa niinku ihan sekaisin tää liikenne tässä pelissä. Okei, nyt noin pääs tuolta noin. Tosin mulla on kyllä ehkä vähän liian pienet tiet tänne. Näin pitäis olla noin 4 kaista siinä. Niistä ei sitten blokkaas, kun tuonut isoja autoja tuolta talojen sisältä, mutta sitä on niinku ihan jäätävää meininkiä nää välillä. Täälläkin, auto niinku on tosta tolleen vaan poikittain tiellä, niin ok, selkeä. Otas tossa hieno, kun enkään helvetti sit. Morjes. Hei, tulee hirveesti koko ajan jotain himmet Steam achievementteja tuolla. Aina kun tuhoat jonkun talon, niin tulee tommonen squasher downer. Tommonen juttu tuolta. Mä en tässä muutaman kerran sitä äsken paukutin ottaa noita. Mut taas. Niin mikä tässä on homma taas? Pitäis mun tuhoa tää talo tästä näin? Se on niinku ihan käsittämätöntä. Onhan tossa joku hieno thumbnail-kuva taas. Täältä näin joku tämmönen. Missä se olisi hyvä kohta? En tiedä. No täältä, missä on pemari tuolla auton sisällä? Joo, ihan hyvä. En mä tiedä oikein. Ei tässä onkaan saa hyvää kuvaa, kun mä otan kuin tommonen. Ei tässä niinku mitään järkeä. Siis mulla ei oo pause päällä, vaikka se näyttäisi, että mikään ei liiku. Okei, mikä täällä aiheuttaa tän ahdistuksen? Se on tässä joku. Mä kokeilen postaa tän talon tästä näin. Nope. Mites tää talo? Tuolla on joku. Poistan ton talon tosta. Ei ollut se talo, mikä aiheutti. Entäs toi? Ei. Kun täällä liikkuu ihan kivasti kaikki, mut sit kun niinku pitäis mennä jonnekin muualle, niin ei tapahdu mitään. Siis mikä tässä nyt tekee jotain?
Noin. Nyt liikkuu. Paitsi tässä on vieläkin nämä yhdet jumissa. No nämä kun tässä kusee. Okei, tässä tämmönen juttu. Tää on tuo vaikka tommonen. Okei. Se ei ottanut mitään. Siinä on toi... Tämä näin tässä. Harakan perhe. No missähän perseestä asutte? Täällä näin. No miksi teidän hito juttu on tuossa kilometrien päässä? Niinku oikeesti kilometrien päässä. Missä se nyt taas menee? Mä nyt kadotin sen, onks täällä. No ei hitto, mä hävitin sen tuolla. Pitäis mun poistaa koko tietosta noin ja katsoa mitä tapahtuu? Mä kyllä poistan ton tie. No eihän se siitä mihinkään hävi. Selkeä juttu. Alo? Sitä ei pysty edes poistaa sitten mitään. Pistää siihen toi tie takaisin, kun kaikki meneepä helvettiin. Noin. Erittäin kiva, että siinä on tommonen. Mä tykkään ihan hitosti. No, mä eten tätä loppuun saakka tietoa. Niinku okei. Pistäis noin tuohon takaisin. Niin. Olisiko toi niinku haluais menee, joku se on pysäköity. Viistoperäauto tämä, ok, selkeä. Mitä vittu? En niinku ymmärrä ihan aina välillä tätä juttua tässä. Okei, onks tää jossain muualla vielä jotain jumituksia? Ei, kaikki purkautu kun tehtiin tohon toi juttu. No täällä on joku tämmönen snadi. Mikähän tää nyt aiheuttaa tän jumia? No en tiedä, kun ei niinku liiku mihinkään päin mikään taas. Nää haluaa tänne näin ja tonne noin, joo. No ei siinä mitään, kaikki on lukettava samaa tietä, niin sehän siinä aiheuttaa ongelmia. Täälläkin on kuin tämmönen kevyt. No toi nyt ei paha, se siitä purkautuu, mutta... Tästä en ihan varma, että purkautuuko tää tästä ikinä, mutta... Mennään tuolla. Mennään kuulkaa tuolla. Me muuten tarvitaan ihan hitosti kaikkea. Kaikkea. No täälläkin on... Ruuhka, mutta se varmaan siitä pikkuhiljaa... Niin, siis täällä tehdään taas tähän ihme juttuja. Sitten semmonen. Okei, ei katsota noita saatana, meneepä vaan järki lähtee päästä, kun noit kattoo. Okei, säädetäs täällä jotain ihan näppärästi vielä. Jotain ihan pientä. A driving advisory has been issued to the talo jostain vähän isommaksi. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the street. No nää kyllä on kaikki tommosia. Halpoja vuokra-asuntojen pistä sinne. A driving advisory has been issued for tää on tää omakotitalo alue nyt tämmöstä, täällä ei paljon omakotitaloja kaivata näköjään. Niin, tehdään tämmönen snadi juttu tohon näin, jysäytellään tosta vaan tommonen. Heippa, sinne lähtee. This is meidän pitää tehdä uusi alue noille omakotitaloille jossain välissä. Jonnekin. En tiedä mihin, mut siis jonnekin. Kyllä tää lääniä löytyy. Löytyykö teitä? Mikäs täällä on? Tää kuorma-auto lähtenyt menee. Siellä se kävi vähän lepäilemään. Missäs mennyt olin? Joo, täältä purkautui se yksi ruuhka.
Onks tää purkautunut? Oh, tosta pikkuinen. No kyllähän sieltä pääs eteenpäin. Mites tää? No siis kyllä sekin sit pikkuhiljaa. Täällä on muuten taas jostain sitä suojatie tossa noin. Mitä nää välit ilmestyy, vaikka mä otan pois ne? Tuota noin pois, noin. Ne ei aina, ei jää venaimilla tohon, mutta jos et vaikka tulis joku suojatie yli. Onks tää muuta liikennevalo jossain taas? Ei. Alright, ei mitään hei. Jätetään tää episode tähän näin, jatketaan ensi kerran taas lisää. Tehtiin meille hullut setit tänne näin. Vähän tommoista karjajuttua ja sitten farmia ja kaiken näköisiä jutskia täällä näin. Katsotaan, snopee vielä tossa paljon, me tuotetaan nyt juttuja. Okei, no ei oo kovin pahaa enää alijäämä tossa meidän karjajutussa. Viljas on vielä vähän, no saamme verran kuin karjaa about. Sitten porkkanoita pitäis tehdä. Miten me tehdään porkkanoita? Oliks tää porkkana juttu? Oli tää. Vihannista viljaa, se vois tehdä ton tän viereen. Tohon tai jonnekin. Voisi vähän tasoittaa tosta maata ja jotain semmoista. Jep, mut hei. Kiitos, katsotte videon taas. Me nähdään ensi kerralla näissä merkeissä. Ja jep, jep. Kyllä tää kaupunki tässä taas meni vähän eteenpäin. Pitäis vähän noita alueita kasvattaa. Tosiaan se oma kotitaloalue pitää tehdä johonkin. En oikein tiedä mihin sen tekis. Niin se patojuttu, se ei oikein vissiin toimi. Vähän tutkin sitä tossa noin ja tolleen noin. Melkein tänne puolelle pitää tässä oma kotitaloalue jonnekin. Vähän siirtää noita motareita tosta noin johonkin. No tohon mahtuis aika hyvä pläntti. Ei nyt välttämättä tarvi siirtää noita motorijuttuja. Pitää vaan tehdä joku liittymäsysteemi tonne noin. No ja tänne nyt tuli vähän ruuhkaa, koska mä päivitin nää kaikki tosta noin. Sitten täällä on näitä tämmösiä ihania juttuja. Mä otan noin vielä tossa nopea pois. Sit pistän pillit kuulkaa purkkiin. Oliko siellä muita? Ei ollut. Tuolla joku valittaa jostain Hirentistä. Se lähtee menee. Heippa. Mahtavaa. Näin me mennään. 500 miljoonaa massia. Kyllä riittää rahat. Voisi vetää koko mesta ihan uusiksi. Me muuten tarvitaan sähkön tuotantoa. Mä vahingosko jaksojen välistosteen tätä aurinkovoimalla tuossa. Tonne noin. Se on ehkä vähän huonos paikka. Pitää tehdä sille kuin parempi paikka. Voitaisiin se katsoa ensi kerralla kans kuntoon. Ja tolleen. Joo. Jees. Mut nyt jätetään tää episode tähän näin. Jatketaan ensi kerralla lisää. Ja sillä lailla. Moro moro.